Isä meidän, joka olet taivaassa. Niin. Isä meidän, joka olet taivaassa. Tässä olen. Hei, älä häiritse mua, mä oon rukoilemassa. Mutta kutsuit minua. Kutsuin sinua? En minä kutsunut sinua, minä rukoilen. Isä meidän, joka olet taivaassa. Hei, sen taas. Tein mitä? Kutsuit minua. Sinä sanoit, Isä meidän, joka olet taivaassa. Tässä minä olen, joten mitä asiaa? Mutta en mä tarkoittanut sillä mitään. Tiedäthän, mä vaan lausun päivän rukouksen. Ainahan mä lausun Isä meidän rukouksen. Siitä saa oikein hyvän olla. Sellaisen kuin silloin, kun saa velvollisuudet hoidettua. Okei, jatka vain. Pyhitetty olkoon sinun nimesi. Pysäytä tuon kohtaan. Mitä tarkoitat tuolla? Millä? Tuolla. Pyhitetty olkoon sinun nimesi. No se tarkoittaa... En mä tiedä, mitä se tarkoittaa. Miten mä voisin tietää? Se on vain osa tätä rukousta. Mitähän se muuten mahtaa tarkoittaa? Se tarkoittaa kunnioitettu. Hyvä. Ihana. Tossa on kyllä järkeä. En ole koskaan ajatellut sitä, mitä pyhitetty tarkoittaa. Tulkoon sinun valtakuntasi. Tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Tarkoitatko tuota todella? Totta kai. Miksi en? Mitä aiot tehdä asiaan? Tehdä? Luulisin, etten yhtään mitään. Ajattelen vaan, että olisi aika kiva, jos sinä hallitsit kaikkea täällä alhaalla, niin kuin sä hallitset siellä ylhäällä. Hallitsenko minä sinua? No kyllä, mä käyn seurakunnassa. En minä tuota sinulta kysynyt. Miten sinun äkkipikaisuutesi? Sinulla on todella ongelma sen asian suhteen. Tiedetään sen itsekin. Ja sitten se tapa, miten käytät rahojasi. Kaiken itseesi. Entä se musiikki, jota kuuntelet? Lopeta kiusaamasta mua! Mä oon ihan yhtä hyvä kuin muutkin tässä seurakunnassa. Anteeksi. Luulin, että rukoilit minun tahtoani tapahtuvaksi. Jotta se tapahtuisi, sen täytyy alkaa niistä, jotka rukoilevat sitä. Kuten esimerkiksi sinusta. Okei. Selvä. Luulisin, että mulla on jotain vajavaisuuksia. Nyt kun mainitsit jotain, niin mäkin voisin muutamia mainita. Samoin olisin minäkin. En ole ajatellut sitä juurikaan ennen kuin nyt, mutta todellakin muuten haluaisin luopua jostain noista jutuista. Mä haluaisin olla todella vapaa. Hyvä. Nyt kun olemme pääsemässä johonkin, nyt me työskentelemme yhdessä. Sinä ja minä. Jotkut taistelut ovat todellisesti voitettavissa. Olen ylpeä sinusta. Kuulpa Jumala. Mun täytyisi nyt päästä kuitenkin tää rukous loppuun. Tähän menee pidempään kuin yleensä. Joten voisiks me jatkaa? Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. Jätä leipä pois. Olet muutenkin vähän yli paikalla. Hei, odota hetki, mitä tää arvostella mun päiväni nyt oikein on. Mä olin suorittamassa mun uskonnollista velvollisuutta ja yhtäkkiä sä puhut ja keskeytät ja muistutat mua kaikista mun vajavaisuuksista. Rukoileminen on vaarallinen asia. Tiedätkö? Saattaisit jopa muuttua. Tämän takia minä yritän tulla sinua kohti. Sinä kutsuit minua. Ja tässä minä olen. Nyt on liian myöhäistä enää pysähtyä. Jatka rukoilemista. Olen kiinnostunut rukouksesta seuraavasta osiosta. Jatka vain. Minua pelottaa. Mikä? Mä tiedän, mitä sä aiot sanoa. Kokeile, niin nähdään. Anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi. Anna meidän rikkoa, meitä vastaan. Anteeksi, en kuullut, mitä sanoit.
Anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka on meitä vastaan rikkoneet. Entä onni? Näin. Tiesit. Pitikö sun nyt ihan onni ottaa tähän? Miksi Jumala? Hän puhuu musta valheita. Levittää juoroja mun perheestä. Kato nyt. Eikä ikinä maksa takaisin mitään samia asioita, vaikka hän olisikin kiitollisuuden kanssa minulta. Olen varmasti, että pääsen hänen kanssaan vielä tasoihin. Mutta sinun rukouksesi. Entä sinun rukouksesi? No ei minä sitä tarkoittaa. No ainakin olet rehellinen. Mutta ei ole kuin hauskaa kantaa sellaista katkeruuden kuorman sisällä. Ei näin. Mutta musta tuntuu paremmalta, kun mä pääsen tasoihin hänen kanssaan. Voi pojat, mitä suunnitelmia mulla on päästä naapuristoa varten. Ne tulee vielä toivomaan, ettei olisi koskaan muuttanut siihen pihapiiriin. Ei sinusta tule sellainen tuntumaan yhtään paremmalta. Vaan huonommalta. Kosto ei ole suloista. Mieti, kuinka onneton olet, jo nyt olet. Mutta voi muuttaa sen kaiken. Sinä? Miten? Anna anteeksi onnille. Sitten minä annan anteeksi sinulle. Silloin piha ja synti tulevat onnin ongelmiksi. Eivätkö ole enää sinun ongelmiksi? Sinä saat rauhan sydämellesi. No, kyllä sä taidat olla oikeassa. Ainahan sä oot oikeassa. Enemmän kuin mä haluaisin kostaa onnille, mä haluaisin oikeasta olla kuitenkin sun kanssa oikeassa. Onni, haluan olla sinulle suora. Okei. Annan anteeksi hänelle. Auta Jumala häntä löytämään elämänsä oikea tie. Nyt kun mietin sitä, hän lienee kamalan onnetta. Kuka tahansa, joka tekee sellaisia asioita, noille, ne on varmaan tosi onnettomia. Jollain tavalla Jumala, jotenkin, näytä hänelle oikea tie. Noi, hienoa. Miltä sinusta nyt tuntuu? Ei oikeastaan pahalta. Ei olekaan pahalta. Itse asiassa musta tuntuu melko hienolta. Tiedätkö? Nyt mä voin mennä nukkumaan ihan levollisena. Mä en meistä muistakaan sitä, että minulla on ollut levollinen. Ei tarvitse olla semmoinen kauhean kireen koko ajan. Ja sitten hirveen väsykko ei saa nukotua. Et ole päässyt rukouksesi loppuun. Jatka vain. No hyvä on. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidän pahasta. Hyvä, aivan. Tehdä sen. Mutta älä laita itseäsi tilanteisiin, missä voit altistaa itsesi houkutteluun. No mitä tarkoitat sinä? Älä avaa televisiota silloin, kun täytyisi tiskata tai silvota. Myös ajoittain vietit aikaa kahvittelemalla kavereittesi kanssa. Ja jos et voi vaikuttaa keskusteluiden sisältöön positiivisesti, sinun pitäisi ehkä ajatella uudestaan niiden kaverisuhteiden arvoa. Ja lisäksi, älä vertaile itseäsi naapureiksi. Äläkä käytä minua pakoluukkuudessa. Nyt mä en oikein ymmärtänyt tuota viimeistä osaa. Varmasti ympärillä. Olet tehnyt sitä useasti. Olet vaikeassa tilanteessa. Hakeudut ongelmiin. Ja sitten olet juosta minun luokse. Jumala, auta minut pois tästä sotkusta. Lupaan, etten tee sitä enää toista. Muistan, että joitain niistä kaupan tekohetkistä, joita olet tehnyt kanssani. Joo, kyllä just tuli mieleen. Mä oon Jumala siitä tosi monessa. Todella. Minkä kaupan teko hetken muistatte? No se oli se ilta, kun oli hirveä myrsky. Ihan mahdoton. Tuuli puhalsi tosi kovaa, niin että puita kaatui ja katokin tuntui lähtevän irti ihan minä hetkenä hyvänsä. Se oli annettu vielä niitä suihkuvirtausvarmuuksia. Mä muistan, kun ne rukoilivat, että voi hyvä Jumala, jos säästät meidät, niin en ikinä enää sivuta mun omistautumistani sinulle. Minä suojelin sinua, mutta sinä et pitänyt lupaustasi. Vai pidikö? En tarvitse pitää. Pyydän anteeksi Jumala. Minä todellakin pyydän anteeksi. Tähän asti mä kuitenkin vaan ajattelin, että jos vain mä lausun tämän isän meidän rukouksen joka päivä, niin mä voin muuten tehdä ihan mitä tahansa. Ihan mitä mä vaan haluan.
En mä odottanut mitään tällaista kyllä tapahtuvaksi. Jatka. Mä lausun rukouksesi loppuun. Sillä sinun on valtakunta, voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Tiedätkö, mikä toisi minulle kunnia? Mikä todella tekisi minut iloiseksi? Mä haluaisin kyllä sieltä. Mä haluan, että mä voisin ilahduttaa sua. Mä näen, minkälaisen sotkun mä oon tehnyt mun elämästäni. Ja ymmärrän, kuinka hienoa olisi olla yksi sun todellisista seuraajistasi. Vastaisit juuri siihen kysymykseen. Vasta sinua. Kyllä. Asia, mikä tuottaa minulle kunniaa, ovat sinun kaltaiset ihmiset, jotka todella rakastavat minua. Ja minä näen sen tapahtuvan meidän välillä. Nyt kun näitä vanhoja syntejä on paljastettu ja ne ovat pois tieltä, voimme saavuttaa yhdessä vaikka mitä. Jumala. Jumala. Otanko me selvää siitä, mitä me voidaan musta tehdä? Okei. Kyllä käy. Otetaan selvää. Yeah.